Opri-lammas oli onnellinen. Se oli jäänyt orvoksi aivan pienenä ja maatilan isäntäperhe oli ottanut sen hoivinsa maatalon lämpöön. Sen elämä oli ihanaa. Emäntä syötti sille sylissä lämmintä maitoa tuttipullosta. Se sai nukkua tuvanurkkaan tehdyssä pehmeässä vuoteessa ja illat se vietti television ääressä muun perheen selittäessä ja ihaillessa sen pehmeää turkkia. Elämänsä ensimmäiset viikot Opri tutki uteliaana talon aina kellarista ullakolle. Ullakon rappuset olivat sen lempileikkipaikka. Se kiipesi rappusia varovasti ylös ja lasketteli kaidetta pitkin alas. Tasaiset pehmeät tömähdykset tasantele tahdittivat Oprin päivää. Eräänä päivänä tömähdykset muuttuivat liian meluisaksi isäntäväelle. Opri oli kasvanut liian isoksi porrasleikkeihin ja istumaan emännän sylissä. Isäntäväki pohti, että Oprin oli aika palata ulos muiden lampaiden joukkoon. Opri oli kauhuissaan. Se ei tiennyt mitään lampaiden elämästä. Sehän oli ihmislammas. Tuumasta toimeen. Isäntäväki raahasi vastaan hangoittelevan Oprin ulos talosta ja työnsi sen haikeana lammasaitaukseen. Opri katseli ymmällään muiden lampaiden touhuja. Muut lampaat tulivat mäkien tekemään tuttavuutta, mutta Opri oli liian ujo pystyäkseen vastaamaan mitään. Seuraavana päivänä Opri oppi tuntemaan muita ikäisiä lampaita ja yhtyi jarasti niiden leikkeihin. Se nautti kovasti muiden lampaiden seurasta, mutta ihmetteli, mitä lampaat syövät ja missä ne nukkuvat, ja mitä ihmettä ne tekivät iltaisin ilman televisiota. Muut lampaat pitivät Opria hyvin sivistyneenä ja viisaana, koska se oli kasvanut ihmisten talossa. Opri halusikin olla viisas, eikä sen vuoksi kehdannut kysyä neuvoa arkipäivän asioissa. Sen maha huusi tyhjyyttään ja unihiekka kutitti silmiä. Illan tullen se käpristyi aitauksen nurkkaan, josta saattoi nähdä isäntäväen televisionkajon leikkivän olohuoneen seinillä. Kevät oli vaihtumassa kesäksi ja päivällä oli kuuma. Oli tullut keritsemisen aika. Emännän saapuessa aitaukseen terävät keritsimet mukanaan, Opri piiloutui ison kiven taakse. Se katseli, kuinka muut lampaat jonottivat iloisina keritsemistä. Illalla kaikki muut näyttivät aivan alastomilta jättiläisrotilta. Vain Opri oli onnistunut säilyttämään pehmeän turkkinsa. Seuraavana aamuna muut lampaat ihmettelivät, kun Opri ei tullut mukaan leikkeihin. Se makasi voimattomana ison kuusen juurella. Lammaslauman vanhin tuli tiedustelemaan Oprin vointia ja hienotunteisesti kysellen sai selville, että Opri ei ollut kehdannut kysyä neuvoa lampaana olemisesta tovereiltaan. Opri oli yksinkertaisesti liian väsynyt, nälkäinen ja kuumissaan jaksaakseen leikkiä muiden kanssa. Illan tullen Opri kirmaili innoissaan aitauksessa. Se näytti aivan alastomalta jättiläisrotalta, mutta se voi mainiosti. Lammasvanhus oli neuvoillaan tehnyt Oprista oikean lampaan, joka kylläisenä nautti lempeästä kesäillasta ilman tuttipulloa ja televisiota.